Mikko Rintalan Rasan tallitiimistä. Valmistautuu Sari Sutham, Mari Virha. Tuopille ja Parjalle 4 virhepistettä. Hevonen Rasan on 18-vuotias ja yhteistä aikaa heillä takana 10 kuukautta. Tällä kaudella tavoitteena on päästä maastoon ja sieltä maaliin. Tästä jännittävimmästä osuudesta näköjään selviytynyt varsin kunniakkaasti ja eniten jännittynyt kenttää kilpaillaan, koska onko niitä muita lajeja olemassakaan. Ja Mikko sanoi, että tämä on hänen elämänsä toinen ketteksä ja 4. ratsastuskilpailu. Ratsastuskokemusta 10 kuukautta. Hyvä Mikko!